Filip. Tervetuloa Manu. Ja tervetuloa minä. Ja tervetuloa kaikki te. Tämä on toinen jakso tätä Tuule-podcastia, jota on kyllä kuvattu aikaisemminkin. Kuinka kauan siitä on aikaa, kun tätä ensimmäisen kerran tehtiin? Ja montako jaksoa silloin tehtiin? Liian vaikeita kysymyksiä. Mä veikkaan, että joku noin vuosi sitten me tehtiin, puolitoista vuotta sitten, ja silloin me kuvattiin, olisiko 3 jaksoa? Sanoisin 3-5 sille arviona. Okei. Joo. Me kuvattiin livenä ja etänä. Livenä ja etänä. Nyt me ei ole livenä ja ei ole etänä. Varmaan tulee sitten tulevaisuudessa kyllä livenä ja etänä myös. Mutta nyt mennään tällä. Toinen jakso tosiaan. Manu pääsi ekassa haastateltavaksi. Saatiin hyvä haastattelu siitä. Oikein onnistunut. Nyt vaihdettiin vähän pöydän puolia ja saatiin Filip tässä samalla kertaa haastateltavaksi. Filipillä on varmasti niin paljon tietämystä, kokemusta, joka on tämän podcastin kannalta relevanttia, että me voidaan lähteä vähän mihin vaan suuntaan. Taas me improvisoidaan tässä yhdessä. Ehkä mä kysyn sulta Manu tähän väliin, että heitä joku sana tai lausahdus, kysymys, mitä tahansa, vähän jotain. No. Ja sit lähdetään vaan johonkin suuntaan. Okei, no abstrakti. Abstrakti, okei. Valitsit aika pahan. Kaunis sana. Se on mun sana-arsenaali. Ja liittyy taiteisiin tosi vahvasti. Se on. Ja vapauteen. Vapauteen. Oho. Kyllä. Sä voit Manu tulla vähän lähemmäs meidän mikkiä. Aivan, okei. Kyllä. Okei, abstrakti. Musta tuntuu, että Filip tuo hyvin abstraktia tähän yrityselämään ja tällaiseen projektien tekemiseen. Tuo tasapainoa siihen, että se ei ole liian putkikatseista ja suorittamista ja yksinäistä. Saanko ehdottaa, määritellään abstrakti jollain tavalla? Ainakin miten me se nähdään, jos sopii. Se on aika hankala sana silleen silleen ymmärtää äkkiseltään. Tuleeko sulla mitään siitä mieleen? Enemmän taidesuuntaukset, että siinä ja vapaus on mun mielestä aika hyvä tämmönen lähtökohta. Abstrakti siis jotain todella ei eheätä varmaan. Ei määriteltyä. Ei määriteltyä. Määritellään sanaa abstrakti-sanalla ei määriteltyä. Hauska. Ei. No niin, okei. No ehkä. Joo. Tuntuuko susta, että tämä sana abstrakti jotenkin resonoi sun kokemuksien kanssa, mitä sulla on ollut Filipin kanssa? Ootko sä oppinut siitä jotain? Harmi, että valitsin niin hankalan sanan, koska nyt mun pitäisi ajatella, että mitä mä oikeastaan haen. Ei määriteltyä. Eli joo, siis olen saanut tosi laidasta laitaan niin kun, uusia näkemyksiä. No, niin kuin sanonta kuuluu laatikon ulkopuolelta, mutta kuitenkin silleen, että asioita, joita en ole ajatellut aikaisemmin. Tosi paljon, melkein päivittäin. Ehkä on myös kokemuksia, joissa kaikki ajatukset tuntuvat vähän, että ne vaan niin kuin sulautuu siihen hetkeen ja jättäytyy pois myös. Voisiko siitä kyse myös siinä abstraktissa, että sanoilla ei enää ole niin merkitystä? Wow. Eli että se olisi enemmän tämmöistä niin kuin, non-verbaalista viestintää.
Ehkä. Joo. Ehkä. Sitäkin, ja sen ainakin koen tosi tärkeäksi täällä Villassa tai täällä Espanjassa ja täällä teidän keskuudessa, että etänä on joskus tosi hankala päästä tosi läheiseksi niin kuin ihmisten kanssa. Siinä on niin paljon siinä samassa tilassa olemisessa. Joo. Kyllä me kaivataan sitä. Kyllä. Filippa on tarjonnut meille sen mahdollisuuden. On. Se on mulle tärkeää. Siksi tänne ehdottomasti halusin hakeutua. Ja oli mahtavaa, että pääsee tähän todellisuuteen. Se ei ole vaan digitaalisuutta. No niin, mutta se. Niin. Täällä on hyvä tila oppimiselle. Me halutaan puhua tässä podcastissa oppimisesta ja meillä on niin paljon opittavaa sinulta. Sinulla on niin paljon kokemusta, joka huokuu, että sä pystyt samaistumaan ihmisiin, ketä sun ympärillä on. Sä pystyt ymmärtämään heitä, tarjoamaan heille jotain, mikä merkitsee niin paljon. Niin mä ainakin yritän. Ja varmaan se kokemus on ollut se, että mä oon kiinnostunut ihmisistä ja mä oon aidosti kiinnostunut. Ja se on ollut sen taustalla on ollut välittäminen. Ja välittäminen on hyvä kanava oppia ihmisistä, koska sen taustalla on sen tavoitteet eivät ole niin kuin hyöty, vaan sen tavoitteet on ymmärtäminen ja läsnäolo. Niin ne on niin kuin kanavina tosi raikkaita ja aitoja ja just merkityksellisiä ja voimaannuttavia. Ja se hieno puolihan on se, että mä nautin edelleenkin joka ikisestä kohtaamisesta, että se uteliaisuus on tosi voimakas niin kuin, semmoinen kiihdyttäjä oppimisessa ja nimenomaan toisten arvostaminen, kunnioittaminen siinä hetkessä, koska kun esimerkiksi vaikka oli nuorempi tai lapsellisempi ja oli enemmän niin kuin vaikuttimille altis, erityisesti niin kuin yhteisöllisille vaikuttimille, jotka ei ollut mitenkään kypsiä, vaan ne oli enemmän niin kuin epävarmuutta luovia ja triggeroivia, niin mä muistan, että mulla oli paljon sellaisia kohtaamisia, missä ei voinut olla oma itsensä, vaan reagoi semmoisella tavalla, kun siinä yhteisön keskellä omassa epävarmuudessa tuntui niin kuin helpommalta. Ja siihen tyypillistä on se, että jos sä kohtaat erilaisuutta, jos sä kohtaat asioita, mitkä ei ole niin kuin hyväksyttyjä tai ei näyttäydy positiivisessa valossa siinä yhteisössä, missä sä nyt sillä hetkellä oot, niin on hyvin tyypillistä, että ihminen sitten asettaa naurun alaiseksi toisia tai niitä asioita. Ja se on niin kuin itsessä herättänyt just sen niin kuin voimakasta tarvetta kasvuun, koska se ei ole ollut niin kuin mua itseäni, vaan se on ollut nimenomaan niitä epävarmuuksia, jotka on johtanut siihen, että kohtaa ihmisiä, jotka on erilaisia tai käyttäytyy oudosti, niin kohtaa niitä sen yhteisön sääntöjen tai yhteisön olettamuksien mukaan, eikä ole läsnä siinä hetkessä. Ja se on ollut tosi niin kuin inspiroivaa, just niin kuin oppii pois siitä olematta niin kuin sen yhteisön standardien vankina. Saanko kysyä? Totta kai. Niin, ennen kuin unohdan, niin missiot. Siis mä oon ollut tosi kiinnostunut Tutorsin missiosta ja se on vielä vähän pimenossa, mutta sitten sä oot sanonut, että moneen otteeseen, että sulla on henkilökohtaisia missioita. Ja näistäkään mä en ole tietoinen, niin onko ne salaisia asioita vai saako niitä avata, että mitkä on sun henkilökohtaiset missiot?
No mä luulen, että meillä kaikilla on henkilökohtaisia missioita sillä tasolla, mitä mullakin. Eli vaikka henkilökohtainen kasvu, se on mulle iso missio. Ja toisten ihmisten ymmärtäminen, erilaisuuden ymmärtäminen, itsensä reflektointi, kiinnittäminen, itsensä eheyttäminen, kiinnittää huomion omiin semmoisiin ennakkoluuloihin, omiin oletuksiin, semmoisiin kasvutekijöihin, missä on kasvanut eikä ole ymmärtänyt tai argumentoidu edes itselleen, että minkä takia ajattelee tai toimii tietyllä tavalla. Itsensä hyväksyminen niin epätäydellisen kuin on, oman kivun käsittely, omien prosessien tunnistaminen. Kaikki noi on tavallaan mun henkilökohtaisia missioita. Ja sitten jos astuu niiden ulkopuolelle, jos miettii niin yhteisöllisiä missioita, niin mulla on vahva missio löytää tavan, jolla mä pystyisin voimaannuttaa ihmisiä entistä enemmän omaan aitouteen, oman identiteettiin, oman henkilökohtaiseen kasvuun. Ja ehkä sitä kautta mun niin kuin, toive tai mun usko ehkä jollain tavalla on se, että meissä kaikissa on sitä samaa piilevää voimaa, joka ei ohjaudu oman hyötyyn, vaan se ohjautuu siihen, että me ollaan palvelemassa täällä jotain suurempaa. Ja mä koen niin kuin vahvasti omaksi missioksi, että jos mä pystyn jakamaan sitä lahjaa, jossa ihminen pystyy nauttimaan siitä, että hän palvelee jotain suurempaa. Ja sen ei tarvi olla uskonnollista, sen ei tarvi saada mitään muotoa, vaan se on jotain intuitiivista, se on jotain semmoista, missä susta tuntuu hyvältä, että sä teet asioita. Ja ne on perusteltavissa myöskin hyviksi. Sä niin kuin näet, että okei, mä teen näitä, mä oon inspiroitunut tekemään näitä, ne palvelee niin kuin mun karmaa tai miksi sitä haluaa kuvata. Ja sitten samaan aikaan mä näen, että se tuottaa iloa toisille ihmisille ja se jotenkin mahdollisesti sytyttää muita ihmisiä niin kuin toimimaan toisin, niin kuin, asettaa itsensä muutosvalmiuteen ja tunnistaa oman kapasiteetin ja tunnistaa sen oman mahdollisuuden löytää jotain uutta elämästä, joka on rikasta ja niin kuin, kasvattavaa. Musta tuntuu, että täällä on hyvin inspiroiva voima täällä villassa, missä me tällä hetkellä ollaan. Ja mä en usko, että se on sattumaa, että täällä on tällainen ilmapiiri. Mä luulen, että nämä sun omat prosessit, mitä sä oot käynyt yhteisöissä, jotka ei ole palvellut vapaata olemassaoloa ja itsensä toteuttamista, ovat antaneet sulle niin paljon ymmärrystä siitä, että millainen yhteisö taas palvelee. Haluatko se kertoa sun kokemuksista, jotka ovat ohjanneet sua jotain, mikä on transformoinut sun tapaa ajatella, tapaa suhtautua tähän? Joo. No varmaan isoimmat kokemukset on ollut toi maahanmuuttajuus. Eli jos miettii pienenä lapsena, kun muutti Venäjältä Suomeen, niin se oli niin iso muutos. Ensinnäkin yhteiskunta oli hyvin erilainen. Sitten mun identiteetti perustui totta kai siihen kulttuuriin, missä eli, ja myöskin erilaiseen ja kohtaamisiin, jossa mulla oli annettu paljon asioita, mitä monet ihmiset ei koe niin nuorena. Eli mulla oli esimerkiksi paljon kunnioitusta ja paljon semmoista paljon arvostusta, mikä ei kuulu niin pienelle lapselle vielä, ja aiheuttaa varmasti kaikenlaisia egoon liittyviä harhauttavia kasvukehitys prosesseja, ja sitten taas niin räikeä muutto Suomeen, rasismin, kiusaamisen kohtaaminen,
oman identiteetin kyseenalaistaminen, että mikä mussa on muuttunut suhteessa yhteisöön, että miksi tämä yhteisö reagoi muuhun eri tavalla, niin se oli tosi voimakas ja herättävä kokemus. Ja sitten tavallaan myöskin omien työkalujen tunnistaminen ja oman reaktion tunnistaminen siinä, että esimerkiksi mulla oli, mä muistan että mulla oli tosi tärkeä oppia suomen kieli tosi nopeasti, ja nimenomaan sillä tavalla, että mä pystyn puhumaan, että mua ei tunnisteta ulkomaalaiseksi. Mulla kesti puoli vuotta, että mä osasin puhua niin, että mua ei enää tunnisteta. Totta kai se sanavarasto niin kuin kehittyy niin kuin sitten iän myötä vielä enemmän, mutta se oli mulle tärkeä semmoinen lähtölaukaus, missä mä tavallaan tunnistin sen, että okei, toi on ongelma ja mun pitää ratkaista se sillä tavalla, että niin kuin mä saan tasapainoa, rauhaa mun elämään. Ja ehkä sitä kautta sitten alkoi tietynlainen matka, että totta kai lapsena niin kuin, tekee asioita ymmärtämättä, mutta jos mä katson taaksepäin selittäviä tekijöitä, niin mä oon ollut aina niin kuin yhteisörakentaja. Pienestä pitäen mä oon ollut semmoinen, joka näkee, että okei, tätä asiaa voi tehdä, mutta tälle ei ole alustaa niin sanotusti. Niin sitten mä oon ruvennut tehdä sitä alustaa. Eli mä oon kerännyt porukkaa yhteen, mä oon huomannut, että hei, tätä mä voidaan tehdä yhdessä ja mä järjestän sen, että se on mahdollista. Niin mä oon lähtenyt tekemään tämän tyyppistä niin kuin pienestä pitäen. Ja se on myöskin ollut varmasti vahva tavallaan rakennuspalikka siihen, että mä uskon voimakkaasti yksilön kautta tapahtuvaan muutokseen, jossa yksilö on niin kuin osa yhteisöä. Yhteisö on se, joka asettaa ne prioriteetit, joka asettaa ne reunaehdot, joka kertoo, että onko se yksilö oikeassa tai väärässä. Ja se on voimistanut tavallaan myöskin mun tapaa ajatella, että me ei ikinä pitäisi niin kuin lähteä seuraamaan niin kuin kenenkään ajatuksia tai vaikka joku olisi kuinka tietäväinen tai osaavainen tai muut vastaava, niin se ei ole se pointti, vaan pointti on se yhteisö, että yhteisö on se voima, koska yhteisö määrittelee aina, että onko siellä hyvä olla vai onko siellä huono olla, mutta sitten ne tavallaan yksittäinen johtaja, kaikissa on niin kuin hyviä ja huonoja puolia, mutta kukaan ei voi olla niin täydellinen, että se palvelisi täydellisesti koko yhteisöä, jolloin se yhteisön voima on juuri se, että se pystyy luomaan reunaehtoja, jolla se jolla se tarkastelee niitä prosesseja vielä tarkemmin jokaisen sen sisällä olevan yksilön kautta ja pystyy vielä paremmin määrittelemään niitä ehtoja, jotka mahdollistaa niin kuin, mahdollisimman tasa-arvoisen ja niin kuin, jokaista yksilöä palvelevan niin kuin, alustan, tilan, paikan, jossa olla. Ja sitten totta kai mun polku vei sitten niin kuin näkemään kärsimystä niin kuin muiden ihmisten kautta. Mä olin kiinnostunut näkemään maailmaa sellaisena kuin se on, eikä semmoisella kun se näkyy, kun elää sitä katsomatta ja kuuntelematta ympärillä olevia asioita, jolloin mä tutustuin monenlaisiin ihmisiin nuoruudessa. Mä ajauduin opetusalalle ja sattumalta päädyin myöskin semmoiselle koulutuslinjalle, mikä oli hyvin moderni ja oli ennakkoluuloton sitä kohtaan, että miten kasvatusta tai opetusta pitäisi ajatella. Eli se oli myöskin tosi paljon vapautta tarjoavaa. Ja sitten kun mulla oli tosi paljon kiinnostusta filosofiaan ja psykologiaan siinä määrin, että vaikka mä luin aika vähän, niin mä olin kiinnostunut filosofiasta nimenomaan sen takia, että se ei ollut niin kuin liian siinä ei ollut liikaa dataa, koska mun ongelma on ollut se, että mä en halua ottaa liikaa infoa sisään, koska mä haluan prosessoida sitä, mitä mä syön. Ja datan ongelma, niin kuin tiedon ongelma on se, että jos sä vaan niin kuin imet sitä, etkä prosessoi, niin sit sä et niin kuin järjestele sitä oikein, jolloin sun pää on täynnä niin kuin laatikoita, mitä sä et ole koskaan purkanut. Ja tavallaan se koulutus tarjosi mulle mahdollisuuden katsoa tulevaisuuden opetusta ja tulevaisuuden
kasvatusta yhteisökeskeisesti, jossa kyseenalaistettiin standardeja ja normeja esimerkiksi vaikka arviointiin liittyen. Eli sen sijaan, että arviointi olisi niin kuin hierarkiakeskeistä, missä on joku ylätason ihminen, joku yksilö, jolla on jumalalliset voimat arvioida, että oliko tämä prosessi minkä arvoinen kriteereihin nähden, niin se on tosi teknistä tarkastelua ja se on ollut mulle myöskin yksi rakennuspalikka myös tähän meidän ohjelmaan, missä mä en usko niin kuin kasvun, kehityksen, tarkastelun teknisestä näkökulmasta. Totta kai sitä voidaan niin kuin asettaa teknisiä kriteereitä ja huomata, että joku osaa tehdä näitä asioita ja toinen ei osaa niin taitavasti, mutta mä itse kaipaan niin kuin syvyyttä tarkasteluun ja mä jotenkin uskon, että koulutuksen pitäisi enemmän ja enemmän mennä pois teknisestä niin kuin osaamisesta siihen yhteisölliseen arviointiin, missä kun me olemme osa yhteisöä, niin vaikka me emme itse osaisi jotain, niin osana yhteisöä me pystytään tehdä niitä asioita, mitä vaikka kukaan meistä ei edes osaa, kunhan meillä on riittävän hyvä ilmapiiri ja meillä on niin kuin tavat tutkia asioita, meidän tavat olla uteliaita, meidän on tavat olla inspiroituneita. Ja hauskaahan tässä on se, että nyt aika, mitä me eletään jo aiemmin, niin netti toi meille sen, että viisaus ei ole enää sitä, että on lukenut ja tietää 100 kirjaa, 1000 kirjaa, että netti jo mahdollisti tavallaan irtisanoutumisen siitä tavasta ajatella, niin nyt tekoäly mahdollistaa meille myöskin sen, että meillä on työkalut samalla lailla kuin meillä on laskin, joka mahdollistaa meille laskutaidon, vaikka me ei olisi niin taitavia laskea päässä. Eli meille tulee niin kuin yhä tavalla laadukkaimpia työkaluja, jolloin kysymys ei ole enää siinä teknisestä tavalla osaamisesta, vaan tämmöisistä ehkä yleisemmin pätevistä tavoista, taidoista, kuten kriittinen ajattelu, jälleen kerran uteliaisuus, resilienssi, joustavuus, kuuntelutaito, prosessointi, just analytiikka, toisten kunnioitus, koska sekin on niin tosi tärkeää, että osaa kunnioittaa toisia ja niin kuin se kuuntelu mahdollistuu, kun sä kunnioitat toista ja niin kuin tavallaan oot vähemmän arvioiva tai vähemmän tuomitseva sen toisen ihmisen ajatuksia kohtaan, vaan sallit niin kuin, sallit sen viestin välittymisen itsellesi, totta kai huomioimalla sitä, että jotkut viestit saattaa olla, ei välttämättä istu niin kuin omaan maailmankuvaan, ja sekin on ihan ok, ei meidän tarvitse olla samanlaisia, mutta että se niin kuin lisää sitä mahdollisuutta tarkastella asioita eri näkökulmista. Niin, ja sitten toki mun niin kuin työ sitten tuossa sosiaalialalla eli lastensuojelun parissa ja sitten tuolla erityisopetuksessa ja tavallisessa opetuksessa, niin ne kaikki on ollut tämmöisiä niin kuin herättäviä tekijöitä, missä on nähnyt yhteiskuntaa ja sen niin kuin haasteita, mitkä ei näy tavallisessa arjessa ja sitten ystävien kautta heidän niin kuin läpikäymiä kriisejä tai asioita, mitkä ei ole, niin kuin, mistä ihmiset ei puhu, mistä ihmiset ei niin kuin havahdu ajattelemaan, että ne on muutenkin kuin telkkarissa tapahtuvia asioita ja jotenkin tavallaan senkin ymmärtäminen, että kun meillä on viihde, joka näennäisesti kouluttaa meitä ymmärtämään pinnallisesti asioita, vaikka sotaa tai pahoinpitelyä tai mitä tahansa asioita, mitkä ei ole kuitenkaan meidän omassa elämässä millään tavalla läsnä, niin sekin on ollut tosi mielenkiintoista ymmärtää, että se niin kuin tukahduttaa meidän ymmärryksen, koska meistä tulee näennäisesti mestareita ja osaavia kaikessa. Kun me katsotaan YouTubea tai leffoja tai muuta, niin me mukamas tavallaan ymmärretään asioita, mutta se on pinnallista ymmärtämistä, se ei todellista ymmärtämistä, jolloin se tietyllä tavalla luo meille jopa teflonipintaa ymmärtää asioita aidosti, koska meistä tulee
vähän niin kuin päsmäröiviä, että joo, mä ymmärrän tämän kaiken, mä tiedän tämän kaiken, mutta ymmärrys vaatii sen kokemuksen, ja sen kokemuksen välittyminen jostain telkkarista tai YouTubesta, niin kuka on käynyt sitä prosessia versus kuka on vaan imennyt sitä tietoa kuin pesusieni ilman, että suostuu prosessoimaan. Tässä on nyt tämmöinen pidempi taustatus. Monesti kun sä puhut, niin siinä jatkuvasti pääsee olemaan reflektiivinen siitä omasta kokemuksesta. Mulle jäi mieleen, että meidän ajattelu voi päätyä laatikkoon niin helposti. Ja tuntuu, että sä pystyt vapauttamaan jatkuvasti sen taipumuksen ajautua sinne laatikkoon, jolloin siinä ympärillä on hyvä olla. Sun tapa ajatella palvelee yhteisöä mielestäni oikein hyvin. Ja se inspiroi toisia elämään samalla tavalla, liittymään siihen sen voiman mukaan. Siinä on paljon keveyttä. Se haastaa itseä jättämään jotain, mutta se palvelee niin paljon, se keveys, mikä siihen sisältyy, että ei ole itse se kaiken huomion keskipiste. Tällainen tapa arvioida oppimista, joka voi tuntua monelle liian abstraktilta, liian vaikealta toteuttaa, niin jollain tavalla sä kuitenkin olet elävä esimerkki siitä, että se on mahdollista. Jollain tavalla tämä paikka täällä on elävä esimerkki siitä, että se on mahdollista. Ja vaikka mä tunnen tämän Tutors-yhteisön vielä vasta vilaukselta, koska niin hiljattain olen tänne tieni löytänyt, niin pystyn myös tuntemaan, että koko yhteisöstä huokuu tällainen arvostus jokaisen omaa kokemusta kohtaan. Arvostus yhteistä eloa kohtaan. Ja sä puhut uteliaisuudesta tällaisena oppimisen boosterina. Työkaluna tai välineenä. Joo. Haluan pysyä uteliaana. Manulla on vähän enemmänkin kokemusta täältä Tutors-yhteisön kanssa toimimisesta. Pystytkö sä samaistumaan noihin piirteisiin, joilla katsotaan, että kuinka hyvin onnistuu siinä omassa tekemisessään? Oletko huomannut, että se on sellainen vapauttava voima, että sun tekemistä ei katsota niin ehkä rajoittuneesti, vaan siinä on sellainen avoin arviointi tai Kyllä. Sitä siinä on kyllä avointa arviointia. Se on mullekin vielä vähän
vähän muodostuu vasta se käsitys, että miten työtä täällä mitataan, tai työn arvoa, tai työn tuloksia, tai työtä itsessään mitataan. Ja se on hauskaa, että sitä saa vähän hakea itse, mikä sopii itselle aika hyvin. Semmoinen, no työrytmi on ehkä kaikilla määritelty ainakin annettu perusraamit siihen, mutta sitten millä tavalla tekee työn tai mitä aiheita lähtee käsittelemään, sekin riippuu tietty henkilöstä ja hänen roolistaan, mutta se on tämmöinen, kyllä, työ tuntuu erilaiselta täällä. Hyvällä tavalla. Siihen arviointiin voin vielä kertoa loppuun, että se oli mielenkiintoista meidän koulutusohjelmassa, eli se arviointi purettiin siihen, että ne ihmiset oli itse vastuussa omasta arvioinnista. Eli meidän piti itse arvioida sitä omaa kurssisuoritusta ryhmänä, koska se oli yhteisöllinen tulos, ja sitten se piti perustella, ja se oli se ryhmäarvosana, itse arvioitu ryhmäarvosana, mitä me sitten saatiin todistukseen, mikä on tosi edistyksellistä ja hyvin niin kuin erikoista, jos mietitte, niin kuin, että sulle annettaisiin mahdollisuus arvioida. Eli sehän vaatii sitä, että kunnioitetaan ja luotetaan siihen, että se ihminen ei ole vaan arvosana keskeinen, vaan se oikeasti kokee vastuuta itsensä arviointiin. Se kykenee reflektoimaan ja sitten samaan aikaan poistetaan tämmöiset ulkoiset motivoinnit siitä, että ihmiset tavoittelee arvosanoja, joka on monelle itse asiassa todella väärä viitekehys toiminnan säätelyyn, koska ei meidän kuuluisi valita meidän toimintaa sen takia, että me saadaan enemmän numeroita, olkoon ne sitten todistukseen numeroita tai palkkaan numeroita. Se ei pitäisi olla keskeistä meidän elämänvalinnoista, vaan sehän on vaan niinku sivutekijä. Ja siihen pitäisi suhtautua myöskin ihan eri arvolla kuin miten siihen suhtaudutaan, mutta valitettavasti meidän yhteiskunta rakentuu tällä hetkellä numeroiden määrittämään todellisuuteen, mutta se on juuri se paikka, missä pitäisi kyseenalaistaa, että onko nykyinen yhteiskunta sellainen, joka palvelee minua tai muita, näyttäytyykö se siltä? Mun mielestä ei. Ja onko yhteiskunnalla mahdollisuus muutokseen? Mun mielestä kyllä, jolloin jokainen meistä kykenee siihen, että ymmärtää, hyväksyy tämän näköisen yhteiskunnan, mitä se on tällä hetkellä, hyväksyy sen sellaisena kuin se on, koska muutos ei ole mahdollista ennen kuin hyväksyy ne reunaehdot, mitä meillä on tällä hetkellä. Mutta ei suostu pysähtymään siihen, että tämä on ok. Eli se on tämmöistä mielenkiintoista tapaa neutraloida jopa tämmöistä negatiivista ajattelua tai negatiivisia kokemuksia, että sen sijaan, että ei vitsi, että tämä yhteiskunta on niin surkea, että mä en tykkää tästä yhtään, niin siinä voi ajatella vähän niin kuin energiana, että sulle tulee negatiivista energiaa ja sitten sä vastaanotat. Sitten kysymys on sun konvertointikyvystä ja se on yksi sellainen asia, mitä mä yritän harjoitella. Eli kun mä vastaanotan ihmisten energiaa tai toimintaympäristöjen energiaa tai maailman, yhteiskunnan energiaa, missä tapahtuu asioita, mistä mä en tykkää, mitkä mun mielestä on väärin, niin sen sijaan, että mä kuormitan itseäni sillä, että ei vitsi, tää on väärin, tää on niin inhottavaa, miksi yhteiskunta on tämmöinen. Sen sijaan mä hengitän syvään ja yritän konvertoida sen energian, koska sitten mulla on mahdollisuus ottaa ison tai pienen energian ja muuttaa sen negatiivisesta positiiviseen. Ja sitten mutta sitten jos mä jään taistelemaan sitä negatiivista energiaa vastaan, niin mähän tuhlaan kaiken mun voiman siihen, että mä taistelen omalla energialla toista energiaa vastaan. Sen sijaan musta tämmöinen metafora voi olla vähän niin kuin judoliike, missä toinen tulee voimalla sua kohti, sen sijaan, että sä meet sitä vastaan, sä ohjaat sen energian johonkin toiseen suuntaan.
Ja musta se on tosi mielenkiintoinen tapa ajatella, miten negatiivista energiaa, koska se on voima, se on joko plus- tai miinusvoima, niin se miinuksen voi muuttaa plussaksi, mutta se voima pystyy säilymään, jolla sä pystyt ohjaamaan sen voiman ilman, että sun tarvii hirveästi tehdä mitään. Sun ei tarvi niin kuin käyttää valtavasti energiaa. Se ei ole varmaan helppo juttu oppia tämmöistä. Mä en tiedä, mutta se on ainakin semmoinen, mikä mua kiinnostaa tosi paljon. Niin muakin. Mua ihmetyttää tämä keskustelu, mikä me käytiin. Siinä oli niin paljon, että sen yhteen tuominen tuntuu mahdottomalta, mutta ehkä se on merkki, että sitä ei tarvitse tehdä. Mun mieli on tosiaan aika tyhjä. Musta tuntuu, että on meidän aika lopettaa kuitenkin, ellei teillä ole vielä mielen päällä. Ei Manulla. Ensi kerralla sitten. Katsotaan. Entä Filip? Varmaan musta tämä teeman mukaisesti oli abstraktia keskustelua, mutta samaan aikaan me saatiin konkretisoitua asioita. Ja mulle abstraktisuus on tosi kaunis sana, koska se luo mahdollisuutta ajatella, että meidän ei tarvitse tietää tai ymmärtää tai määritellä kaikkea. Se on meidän rajallisuus ihmisinä, taipumus ihmisinä koko ajan yrittää asettaa kategorioita ja laittaa laatikoihin asioita, jotta meillä olisi turvallista ja hyvä olla. Mutta mulle niin kuin abstraktisuus muistuttaa siitä, että niin kuin me eletään kaauksessa. Kysymys on vaan siitä, että onko se kaos meidän itsemme luomaa vai katsommeko me ympärille ja katsotaan, että niin kuin meidän universumikin on täyttä kaosta. Atomit lentelee sinne tänne ja tavallaan sen hyväksyminen, että me ei tarvitse ahdistua siitä, että me ei ymmärretä kaikkea, koska jos me luullaan ymmärtävämme kaiken tai luulemme joskus ymmärtävämme kaiken tulevaisuudessa, niin mun mielestä me ollaan harhateillä, jolla mieluummin hyväksyy sen, että ymmärtää sen, mitä tarvitsee ymmärtää ja nauttii siitä, mitä pystyy kokea, kun on läsnä. Kiitos. Näin tehdään ja mennään tanssimaan. Yes. Kiitos paljon kaikille kuulijoille. Tässä oli Filip, Manu ja Niko. Toivottavasti nautitte ja nähdään taas uudestaan.